Moi! Tänään pelataan taas hardcorea. Ja mä en tiedä miksi mä taas teen näin, mutta aletaan varmaan päivittää suoraan vaan tätä tilaajaluku. Täällä on nämä farmit tehtynä. Itse asiassa käy hakemaan nämä kananmunat täältä 8. Heitetään ne tänne. Sinne tuli pari lisää. Melkein tallottiin meidän farmit. Täällä on sitten... Tässä videossa me varmaan hankitaan rautaa, koska rautaa meillä ei vielä ole. Niin sitä me tässä videossa varmaan tehdään. Me hankitaan rautaa, mutta ensin me voitais kyllä päivittää tää tilaajan luku. Tää on ihan ok. Ei nyt niin hyvä. Ihan ok. Lähdetään nyt sinne luolaan. Jos hardcore oikeesti loppuu jo tähän, niin on kyllä aika surullista, mutta mennään kuitenkin sinne. Mä muistan, mä löysin alussa semmosen luolan, niin täällä on pillagereita. Apua. Oi, että nää vetää damagea. Joo, ehkä mä suoraan vaan lähden pois. Joo, annetaan noitten olla. Ei kun niin nää jatkaa ja jahtaa mua loputtomiin. Siitä. Au. Oikeesti. 4 sydäntä äijät. Siitä. Äijät. Mua niin kuumotteet loppuun hardcore jo tähän. Paha ennen 3, hajoamaton 1 crossbowi. Joo, jos toi hardcore olisi loppunut tohon, niin sit se olisi vaan loppunut. Mut ois kyllä ollut tosi surullista. No niin, tässä on ainakin joku tämmönen pikkuluola. Täältä ei kyllä vissiin löydy mitään. Kuparia. Hiiltä, otetaan nyt siitä 1. Joo, täältä ei löytynyt siis mitään. Täältä löytyi rautaa. Siitä rautaa saatiin. Oho, tämähän jatkuu vähän pitemmällekin. Varotaan vaan, että täältä ei tuu vielä... Joo, ei tuu vielä mitään mobbeja. Jos olisi tullut, niin toivottavasti ei oltaisi kuoltu. Vieläkin vähän yskitty. Joku... Mä olin tautiin. Mä olin kipeeni. Au. Ei hittoa, kun tuolla on yhdellä kuparifullit. Mä hypätä tänne alas. Ripperi, sä et tapa mua. Apua, tää on kyllä pelottavaa tää. Olla täällä luolassa hardcore pelimoodilla. Tää varoa, että kukaan creeperi ei tuu taas mun selkään, koska mulla on aikamoisesti käynyt niin. Okei, näitä skeletonia mä vihaan oikeesti. Niitä,
damage. Yes. Nyt kun ampuisi joku skele mut tästä alas, niin en oo varma kuolisinko. Siellä on skeleellä pyssy, joka on lumottu. Ei mä en halua nähdä enää täällä ikinä. Mä en halua, että mä tipun johonkin tommoon, jos mut ammutaan johonkin tommoseen ja sitten menee siinä meidän hardcore. Mistä olisi enemmän rautaa? Varmaan tuolla alhaalla, mutta en mä nyt oikeasti halua jo nyt lopettaa tätä hardcorea. Se olisi vähän bruhjasta loppuisi. OK1. Tuossa olisi paljon rautaa. Au! Tuolla olisi kultaakin. Tuosta vähän rautaa. Mainitaan lisää rautaa. Ei oo enempää rautaa. Sitä on kuumottava tän luolla. Onko siinäkin on rautaa? Tässä on vaan skeletoni. Ja siitä tapetaan tosta skeletoni. Ja rautaa. Ja lähdetään varmaan näiden rautojen kanssa ylös. Mä en oikeesti halua kuolla. Meillä on ehkä ihan tarpeeksi rautaa. 14, se on ihan tarpeeksi. Mä katson vielä tästä nää, kun mä olin tässä lähellä. Ei, kyllä mä varmaan vielä käy ottaa vähän rautaa. Vois käydä vähän tuolta ottaa rautaa. Ei tuolla on rautaa. Lähdetään sinne kiipeämään. Miksi mä lähdin tänne? Mikä on? Mulla on idea. Se creeperi just tosta. Totta! Voi olla totta. Päättyi. Katsellaan nyt.